Hei, äsken lopetin Anun kanssa enkeliseminaari live-lähetyksen. Siellä on ollut aika paljon teknisiä ongelmia jälleen kerran. Ja se ei haittaa, koska mä uskon sydämestäni, että niiden tarkoitus on nyt se, että me opitaan kommunikoimaan toistemme kanssa sydämen säteen ja energialla. Tuossa alkuun näkyykin niin, että täällä on valtava määrä, tekee ympyrän muodon tänne niin kuin värähdetaajuuksien tänne meidän yläpuolelle, jossa me kaikki ollaan yhdistetty sydämen sätein. Ja se on tosi huikea, aivan ihanan näköinen. Ja uskon, että kaiken tämän enkeliseminaarin tarkoitus on niin valtava, että meistä ei ehkä vielä yksikään tiedosta sitä, kuinka paljon Anu on laittanut tällä aikaiseksi eteenpäin. Joka tapauksessa mä haluan kertoa sen verran itsestäni, että rakastan kaikkea yksinkertaisuutta ja luonnollisuutta. Eli kaikki se, mitä mä toimin, niin mä tykkään tehdä mahdollisimman luonnollisesti ja yksinkertaisia asioita. Mä haluan näyttää sulle ensimmäisenä tällaisen kuvan, jonka mä äskenkin kyllä näytin siellä enkeliseminaarissa, mutta tällaisen tikkuukon. Ja tämä tikkuukko tai nainen, niin se on tässä piirrettynä näin, ja siinä on sydän täällä keskellä punaisella, ja sitten vielä niin, että tässä menee niin kuin tämmöinen alaspäin menevä nuoli ja ylöspäin menevä nuoli, ja täällä on auran kenttä. Ja tämän kuvan tarkoitus on se, että silloin kun meillä on yhdistyneenä se feminiininen ja maskuliininen energia itsessämme, niin meillä ilman muuta tulee se ihana tasapainon tila huomattavasti helpommin. Eli me tehtiin tuossa enkeliseminaarissa semmoinen harjoitus äsken, että ajateltiin, että mikä ikinä energia täällä koko maailmankaikkeudessa tällä hetkellä sinusta tuntuu hyvälle, niin valitsisit sen hengitysenergiaksesi. Ja mä rakastan hengittää aina sitä puhtainta rakkautta Jumalaa, mikä sun sana ikinä onkaan. Mutta niin, että se saa kulkea ihan villinä, vapaana ja vallattomana täällä mun sisälläni tuonne suorinta tietä äitimaahan. Ja mennä sinne kaikkien ihanien muulta kerrosten läpi ja kaikkien kerrosten läpi suorinta tietä sinne äitimaan ytimeen ja sydämeen. Ja kun sä olet sieltä yhdistynyt siihen äitimaan ihanaan rakkaudelliseen, feminiiniseen, äidilliseen, hoivaavaan energiaan, niin kiitos, että sä otat sieltä vastaan. Aivan kun sä olet kasvi, jolla on ihanat juuret, ja se saa sieltä puhtainta ihanaa ravintoa, jotta se kasvaa ja voi hyvin. Ja kiitos, että sä myös annat sen virrata tuonne suoraan ylös Jumalalle puhtaimpaa rakkautta, mikä ikinä se sun sana onkaan. Mutta se saa kulkea ilman mitään rajoitusta, vapaana sinne ylös asti. Se on kehosi kautta. Sinne ihan sieltä sun sydämen ajatuksella sä hengität ja annat sen mennä sinne ylös puhtaimpaan rakkauteen. Ja sieltä ylhäältä suorinta tietä, ihan sun niin soriseva puro, se tulisi vaan täältä ihanasti sun kehon läpi, se puhdas rakkaus. Ja se saa kulkea sinne äitimaan ytimeen. Ja se voi tulla sun hengityksen kautta, ihan että sä vaan valitset, että kiitos, että sä saat hengittää rakkautta. Ja kiitos, että se saa kulkea villinä, vapaana, äärettömänä sun kehosi sisällä. Äitimaahan, äitimaasta sinuun, sinun kauttasi ylös puhtaimpaan rakkauteen ja puhtaimmasta rakkaudesta alas sinun kauttasi äitimaahan. Että sulla on jatkuva virta sun kehossasi. Ja se auttaa siihen, että sä oot tasapainotilassa huomattavasti helpommin. Sun auran kenttä pysyy puhtaana, se pysyy kirkkaampana. Ja jos siihen jotain on tullutkin, esimerkiksi tässä piirustuksessa, mä tuossa live-lähetyksissä näytin, että jos sinne tulee muiden ajatuksia, muiden toimintamalleja tai omia uskomusjärjestelmiä, mitä tahansa, niin sä pystyt sen omalla hengityksellä siitä, että sulla on se ihana feminiininen ja maskuliininen tasapainotila. Eli nyt me tultiin just siihen, eli silloin kun sä oot tässä feminiinisen ja maskuliinisen tasapainotila saa verrata sinussa, niin se myös tekee sinulle ne molemmat puolet vahvoiksi, eli ne on tasapainossa.
Ja jos sä ajattelet vuorovaikutusta, niin tämä auttaa myös vuorovaikutussuhteisiin sun omassa elämässä. Eli sä ymmärrät, että kun valo kulkee valosta valoon, se lisääntyy. Kun hymy kulkeutuu hymystä hymyyn, sehän lisääntyy. Ja ilossa ja onnellisuus onnellisuudessa. Ja kun sä opit tämän itsessäsi tuntemaan, että siellä saa kulkea koko aika se puhtain rakkaus ylhäältä alas ja alhaalta ylös. Ja sä tunnistat sen itsessäsi ja samalla se sun feminiininen ja maskuliininen itsesi saa olla mahdollisimman tasapainoisessa tilassa. Niin sä osaat myös tehdä semmoisia valintoja ja päätöksiä ja tunnet semmoisia ihania tunnetiloja myös omassa itsessäsi, jotka on sitä enemmän sitä sun ainutlaatuisuuttasi, jolloin sä teet omasta itsestäsi sen päätöksen ja sen valinnan. Eli se ei tule mistään ulkopuolelta, vaan sä tiedät, että hei, tämän mä haluan tehdä, tai ton valinnan mä haluan tehdä. Että se vahvistaa sun omaa itseäsi yksilönä ja sinä ainutlaatuisena, ihanana valo-olentona, jota sä olet. Ja mä lupasin tässä live-seminaarissa antaa semmoisia pieniä ihania vinkkejä, joilla sä pysyt omassa energiassasi ja jolloin sä löydät sen oman energian, niin tää on yksi, ainakin minulle se kaikista vahvin, jolloin mä pysyn helpommin omassa itsessäni ja tunnistan oman ajatusmaailmani, omat valintani, omat tunnetilani. Eli ihana, jos sä voit kokeilla tätä itsessäsi, vaikka heti tai ihan koska sulle parhaiten sopii. Ja muistat sen maskuliinisen ja feminiinisen energian, koska se vaikuttaa aivan varmasti työoloissasi, työpaikalla, ihmissuhteissa, missä tahansa asiassa, että jollei siellä ole toista osapuolta sua vastassa, jos sä itse feminiininen ja maskuliininen on tasapainossa ja toisella on vaan esimerkiksi maskuliinista, niin hän ei tunnista sitä sun feminiinistä puolta ja silloin saattaa tulla niitä törmäyksiä. Eli kiitos, jos mietit näitä asioita itsessäsi ja ajattelet niitä sun päätöksiäkin, että ootko sä siinä tasapainon omassa tilassasi, jolloin ne tulee sinulta, sun sydämestietoisuudesta, sun intuitiosta, sun johdatuksesta. Ne valinnat, päätökset sun elämässäsi. Ja muutama muu kikkakerro vielä tässä on se, että jos susta joskus tuntuu siltä, että sä et ole ihan omassa energiassasi, että tulee vähän leijuttua jossakin tilassa, jossain X-tilassa, niin sä voit sanoa oman nimesi vaikka ääneen. Tai jolle pysty ääneen sanoa, niin sano se ajatuksin. Ja se, kun sä sanot itse oman nimesi, niin se alkaa tuomaan sua enemmän ja enemmän läsnä olevaksi. Eli vie, jos sä pystyt sanomaan ääneen oman nimesi ja annat sen värähdellä sun kehossasi, se auttaa sulla vielä enemmän tunnistamaan itseäsi ja olemaan täällä maan päällä sinä ainutlaatuisena yksilönä, joka sinä olet. Eli se on ihana pieni tämmöinen vinkki sinulle, jota sä voit käyttää missä vain. Sitten yksi ihana vinkki on myös se, että jos sä mietit jotain päätöstä, tai jos sä kuulostelet tätä mun puhetta, että onko tämä sulle totta vai tarua, niin tee ne kysymykset, onko tämä totta vai tarua. Ja luota siihen, mikä sulla tulee sieltä heti intuitiivisesti, mitä sun sydän sanoo. Luota siihen, onko se totta vai tarua, ja toimi sen mukaisesti. Rakastan myös kokeilla sitä itsessäni välillä, että hei, avautuuko, jos mä teen jotain päätöstä, että avautuuko mun sydämeni vai sulkeutuuko se? Esimerkiksi jos mä ajattelen, että nyt mä soitan jollekin mun ystävälle, että onko nyt hyvä aika soittaa, niin sä voit ihan kuulostella sitä itsekin niin, että hei, avautuuko mun sydämeni, jolloin tällä kelle oot soittamassa, hänelläkin on silloin auki. Mutta jos se menee kiinni, niin ehkä on hyvä vielä odottaa pieni hetki, että onko viisasta soittaa. Että siellä saattaa olla silloin jotain kiirettä tai sydän ei ole niin auki. Eli tämä on myös sellainen kiva kikka minkä tahansa asian kanssa, että meneekö sun sydän kiinni vai tuleeko se auki. Ja se, että kun koko maailman kaikkeus on runsautta täynnä,
ja se on kaikille avoin, niin omassa itsessäni se runsaus, mitä mä rakastan eniten, on onnellisuus. Se on mun runsauteni, missä mä tunnen eläväni ja jossa on se lähtee se ihana luomisen ilo, voima, rohkeus toteuttaa sitä, mitä täältä sisältä kumpuaa ja mitä tulee täältä ihanasti ylhäältä ja sydämen viisaudesta. Eli tällaisia ihania pieniä vinkkejä, joita mä toivon, että sä voit kokeilla omassa itsessäsi ja kuulostella, onko se sinulle totta vai onko ne tarua. Sitten mä haluan vielä sulle kertoa, että pidä hirveän hyvä huoli sun eetterikentästä ja aurasta, koska ne on sun omaisuuttasi. Ja jos tuntuu siltä, että sä eläydyt jonkun toisen olotilaan, niin kiitos siitä, että sä kuulostelet just se, että onko tämä sinun oma olotilasi vai ei. Jos sä tunnet vaikka päänsärkyä jostain tai että sä oot ollut iloisella tuulella ja yhtäkkiä sä tunnet ärtymystä, niin sä voit kuulostella vaan sen, että onko tämä sun olotila vai eikö ole. Jos sulle tulee vastaus ei ole, sä voit pyytää, että kiitos, että sä saat tuntea vain ja ainoastaan oman energias ja oman olotilan. Hyvin pienillä asioilla on ihan valtava merkitys. Ja se, että jos sun joskus tuntuu, että sun keho jostain kohtaa kipeä, vaikka se olisi tästä kädestä kipeä, niin sä voit sivellä tätä sun ihanaa eetterikenttääsi tässä noin 2 senttiä kehon yläpuolelta. Sivellä rakkaudella niin, että sä tunnistat sen rakkauden siellä ja omassa kädessäsi ja sen oman läsnäolon ja annat sen rakkauden sivellä pois sen kaiken ylimääräisen sieltä. Eli tällaisia pieniä ihania vinkkejä mä haluan sulle kertoa ja on ollut aivan ihana tämä enkeliseminaari. Mä tosiaan kerroin Anullekin tuossa ennen kuin me aloitettiin, että mä oon ollut kuin 5V, että mä oon vaan kiittänyt ja ollut niin onnellisessa tilassa, että vaan on tullut tietoa siitä, että koko ajan valo vallottaa vapaana ja vapaasti enemmän maailmaa. Ja se on äärimmäisen tärkeää, että taivaan portit on laskeutunut tänne maan pinnalle ja sen takia on tärkeää, että me löydetään itsessämme se feminiinisen ja maskuliinisen energian tasapaino, jolloin kun me ollaan hyvin maadoituttu, niin meillä tulee sitä puhdasta tietoisuutta jokaiselle just sillä tavalla, kun on kaikille parhaaksi, jokaiselle parhaaksi. Ja minut löytää Ilonsäteestä, semmoinen kuin www.ilonsade.com ja siellä alkaa nyt maanantaina 12.12. semmoinen kuin Ihanaa olla minä. Ja se tuli tuolla myös kanavoidusti, että se värähtelee niin korkeaa taajuutta, että se on valtava kiitos niin kuin luojalle ja kaikelle siitä sun olemassaolostasi. Jos ajattelet, että minä olen, niin se on todella jossain, se on aivan ihana, mutta se on enemmän niin kuin tuo taivastasolla. Kun sä sanot ihanaa olla minä, se laskeutuu tänne sun kehoon ja se on täällä sun kehossa, ja joka solu on onnellinen omasta olemassaolostaan. Ja se on tällä hetkellä maailmassa äärimmäisen tärkeää, että sä rakastat itseäsi vieläkin vähän enemmän ja ihan niin, että sä pystyt sen sanoa, että ihanaa olla minä. Ja sitten mulla alkaa helmi-maaliskuussa tietoisuusvalmentajakoulutus ja sekin on tullut kanavoituna koulutuksena ja sen tarkoitus on auttaa sinua ymmärtämään tätä näkymätöntä energiaa, jolloin myös on paljon helpompi tehdä elämässä niitä kaikkia valintoja ja viedä sitä tietoisuutta myös eteenpäin ihan yritysmaailmaan, omassa yrityksessäsi ja omassa työssäsi sinne, missä se onkin. On tärkeää, että sitä energioiden tietoisuutta, sitä näkymättömän energian tietoisuutta voidaan viedä eteenpäin. Et kertoo sitä, että tässä ympärillä on energiaa ja sä saatat olla vaikka jonkun toisen energiaan luulet omaksesi tai mitä ikinä tahansa, että se energiatietoisuus lähtee sieltä enemmän ja enemmän liikkeelle.
Eli olet lämpimästi tervetullut myös siihen tietoisuusvalmentajakoulutukseen ja tähän Ihanaa olla minä. Ja siellä on muita koulutuksia ja kursseja myös tulossa. Ja niitä tulee sinne ilonsäde.com, www.ilonsäde.com-sivustolle. Ja laitan niitä myös Facebookiin, Ilonsäteen Facebookiin. Mutta nyt mä haluan päästä sut kokeilemaan näitä asioita, mitä mä kerron, näitä pieniä vinkkejä ja paljon rakkautta, siis koko sydämestäni rakkautta sinulle. Ja muista, että sä oot äärimmäisen arvokas sielu. Hyvin arvokas ja me kaikki ollaan yhtä arvokkaita ja se lähtee, meidän sydämet on kaikki samalla taajuudella tai ne on samalla kohtaa ja siksi me ollaan niin kuin jokainen äärimmäisen arvokkaita ja meitä rakastetaan tasan yhtä paljon aivan varmasti. Se vielä, mikä mä toivon, niin kuuntele sun kehoa, kuuntele mitä se haluaa sulle kertoa. Ihan oli se mikä sun kehon osa tahansa, niin kuuntele sun kehoa viestejä. Rakkaudella kiittelen sinua. Kiitos kaikesta. Nähdään taas.